No niin, nyt se olisi päivä pulkassa. Huh, mikä päivä tänään. Vettä on satanut tänään kyllä rama. Kyllä itteekin vähän tässä väsyttää. On semmoinen olo, että väsyttää ja vettä on satanut tänään aika lailla ja märkää on. Ja ne on luvannut, että tulisi luntakin vielä 10 senttiä tossa. On sitten tullut ja kyllä tää päivä on ollut semmonen. Että väsyttänyt. Ja tässä on tää hieno. Tässä on tää hieno teksti tässä. Valitse Jeesus, valitse ikuinen elämä. Niin siinä on se, mikä nyt oli se lappu siitä. Mä oon ottanut kuvan siitä, mutta en oo näyttänyt sitä videolla, niin nyt mä näytin sen videolla sen lapun siitä. Näin. Mut joo, mitäs teille muille meikäläisille? Ihan jees, alkaa sataan taas vettä. Kahvia on yrittänyt juoda, mutta ei se tähän ilmaan vaikuta. Sitten kyllä tämän huomaa, että masentaa tää märkä ja tämmönen kostea, kylmä ja sateinen ilma, niin kyllä se masentaa ja väsyttää. Ja ei tee sellaista positiivista iloa ihmisille. Sen huomaa ihmisistäkin, kuinka tää niinku... Ei ainakaan hymy nouse korviin, kun tällainen ilma on. Niin se ei ainakaan niinku tuo sitä iloisuutta, että on tällainen sateinen ilma, niin se ei oikein... Se ei oikein toimi. Tää jotenkin tää niinku on niinku semmonen vähän semmonen olo, että voi morjesta pöytään, mikä sää on nyt. Ei tässä mitään sen ihmeempää. Äkkiä meidän kotiin, niin ei lentsu iske ja tällaista. Ja sitten pitäisi vielä postipaketti käydä hakemassa, niin mä käyn sitä vähän ilmalla sen äkkiä luikkaamassa pois, kun se on niitä taas niitä muista. Miten sä luikkaat, että Urjalan makeistu, kun paketti pitäisi olla taas tullut, että taas siellä pitäisi olla semmonen odottamassa, niin käydään semmonen nappaamassa pois sieltä ja päästään tästä sateisesta ilmasta äkkiä kotiin. Mitäs, mun ei oikeastaan sen kummempaa. Vettä tulee ja niin vettä taas tämmöistä räntää, tämmöistä märkää on, että enemmän kuin laki sallii ja tälläin näin. On se kyllä jännä, ettei se kesä tullut tai kevät tullutkaan vielä kunnolla, kun sitä antoi olla niin, että se oli niin hieno kun mä oon sanonut, että se sunnuntaipäivä, se oli niin mahtava. Se oli ehkä tämän kevään paras päivä, ehkä toi sunnuntai. Pystyi olemaan teepaikasella ja aurinko lämmittää mahtavasti. Ei tule edes kylmä yhtään, lämmitti mukavasti. Ja nyt on näin sateiden ilma, niin voi morjesta pöytään. Nämä ilmat muuttuu tällaisiksi nämä säät. Ei voi muuta sanoa, että huhhuh, ja vielä kerran huhhuh, mä äkkiä juoksen tästä tien yli, että ei jäädä jalkoihin. Näin. Ei jäädä auton jalkoihin, kun tälläin näin, että pitää mennä nopeasti tien yli. Ettei sitä jäädä tyhmästi jalkoihin. Joo, täytyy mennä nopeasti tien yli, vaikka auto pysähtyykin tien yli, mutta osa ei viitte pysähtyä sitten. Tuhlaan aikaansa siihen pysähtymiseen. Näin. Mut joo, ei mulla ois oikeastaan ollut mitään sen ihmeempää tälle loppupäivälle, että kylmää on ja märkää ja onneksi ei hirveesti oo kastunut. En oo hirveesti kastunut onneksi nyt. Jonkun verran täällä on tullut vettä ja märkää sitten. No se tästä. Mä en viittinyt sadetakkia ottaa messiin ollenkaan nyt. Mitä mä sillä teen, kun täällä ei niin pahasti tuu vettä. Tulee täällä vähäsen tätä sataa. Joo, kyllä se tästä. Ei muuta kuin luikkaa näkkiä kotiopäin ja sitten siitä mennään tää maanantai. Ja tää maanantai on siitä mun mielestä semmonen ei niin 5/5 päivä, kun ei tule edes vlogin telkkarista, kun se 9. kausi loppuu. Viime viikon maanantaina loppu se. Ja puoli vuotta joutuu venaan. Ennen kuin jatkuu vlogin teet, niin mitähän se sitten tänään kattelis tai pelaisiko mitään tänään, kun ei tuu vlogin teet. Tänään voisi kotiin mennä laittaa mustaa. DJ Patelle ja Sillu Kympille terveisiä. Mustaa kanaa. Vois käydä kotiin laittaa vähän tota Hot Wings! 25 minuuttia ja
mä en pistä ihan 250 astetta meikäläisen uunissa, kun se on niin pirun nopea se meikäläisen uuni, että se on niin hyvä kuntoinen. Mulla ei ikinä tollaista uunia ollutkaan. Kun äitikin on sanonut, että se uuni on vähän sellainen nopea tai sellainen hyvä. Eikä ole mikään ihan paska, niin kuin meikäläisellä ennen oli siinä koiran kopissa. Se oli ihan paska, se uuni. Se ei mennä lämmiten millään, se piti vetää ihan nupikkaakkoinen, kun se jotain toimii. Se meikäläisen ennen oleva toi uuni, niin piti nupit pistää ihan kaakkoinen, kun se jotain tekee se uuni. Mutta toi on niin nopea uuni, että pikkusen kun laitat virtaa, niin sehän lämpiää jo saman tien. On vetää jo vastukset melkein punaisena, kun pistät pikkusen laitat virtaa koneeseen. Niin se melkein vetää johan täysille, että vastukset on punaisella. Näin. Niin ei itse ihan pistää ihan nupit, ei ihan vitti vetää nupikkaakkoon siinä vehkeessä. Näin, on se hyvä, kun on semmonen kunnollinen uuni, niin se tulee paljon mukavammin, pystyy lämmittämään, ettei tarvitse vetää semmoisella vanhalla, ihan ikuisella, antiikkisella, ihan, mikä on ihan paska. Niin nupit ihan kaakossa pistää menemään ja silti ei mikään lämpiä. Mut joo, mitäs muuta? Ei oikeastaan mitään muuta, niin täällä on vähän sotkua. Täällä on vähän sotkua, kun täällä on niitä uuden vuoden paukkuja, näkyy maat. Maassa näkyy, tässäkin on sotkettu niin saatanasti niitä uuden vuoden paukkuja näkyy nyt tässä maassa, kun ei ole vittetty siivota niitä sotkuja pois, niin tällaista. Mut joo, ei se mitään. Mut kyllä se tästä. Mä nyt luikkaan kotiin laittaa sitä sapuskaa ja me nähdään taas sitten myöhemmin näihin kuvioitimelle.